Terve. Se oli sitten maanantai-aamu ja aikaisemmissa videoissa mä sanoin, että 5 päivää, niin kuin, mutta tosiasiassa tässä on 4 päivää, koska perjantai-aamuna pitää olla sitten 99,5 kiloa, että tämä olisi niin kuin siinä tarkoitus. Nyt oli aamupaino 100,8, eli tässä on niin kuin kilo 300. Siitä ei paljon päälle tule sen 300 gramman, mitä mä oon pitänyt tässä niin kuin päivävauhtina. Että tämmönen meininki, niin katsotaan sitten perjantaina, että kuinka tämä onnistuu, että pitikö puheet. No niin, nyt oli sitten se maaliskuun 15. päivä, missä oli tavoite niin kuin 99,5 kiloa, eli parikymmentä kiloa pois. Ja täytyy sanoa, että kyllä se meni hyvin. Mulla oli sillä lailla, kun tässä oli nyt 4 päivää siitä edellisestä videosta, niin mä olin 2 päivää syömättä ja sitten kolmantena päivänä mä tein sen viilihaasteen, josta olen kattonut sitä, niin kattoin. Sitten eilen mä söin jotain siipiä muutaman kappaleen, että mä oon aika sillai vähällä eväällä ollut ihan sen takia, että se on pakko saada siihen 99,5. No, kävin sitten aamulla vaakassa ja se oli 99,3, eli vuoden alusta on mennyt sitten 20 kiloa ja 200 grammaa pois. Mutta ei tässä ole mikään tuulettamisen aihe siinä mielessä, että kyllähän se on helppo laihduttaa, mutta se, että saa sen painon pysymään sitten kyllä kans siinä, mihin on, koska se tulee äkkiä korkojen kanssa takaisin, jos alkaa niin kuin mättää samalla lailla kuin aikaisemminkin. Tuossa muuten niin on aika hyvää vinkkiä. Joku striimissä, mä en muista kuka mulle pisti vinkin, että katso Ketoosi-coachin videoita, niin mä laitan tuonne kommentteihin linkin sen videoihin, niin siinä saa semmoista osavinkkiä. Niitähän voi tietysti itsensä soveltaa sitten sen mukaan, mitä niin kuin esimerkiksi mäkin pärjään aika vähillä hiilareilla vielä sillä lailla, kun mä en niin kuin rasita itteni kauheasti, että mä teen ne vakiopunnerukset ja jotain käsipainoilla ja hojentajia ja muuta, ja sitten kävelen 3 kertaa viikossa jonkun 1,5–2 kilsaa, että siinä ei ole niin kuin sitä kauheata rasitusta. Ja niissä hiilareissa on se tärkeä tietysti, että ne on hitaita hiilareita. Mutta ei tämä ole todellakaan niin kuin mikään vielä saavutus, koska mulla on kuitenkin painoindeksi 31 ja mä oon laskenut sen niin kuin 179 sentin mukaan, kun mä olin 180 niin kuin nuorempana ja varmaan menen sentti pari kasaan, niin mä oon ottanut sitten sen keskiarvon, niin sitten kun laskee, että jos pitäisi päästä siihen, että painoindeksi olisi alle 25, niin mulla se on silloin 78 kiloa. Että kyllä tässä vielä niin kuin on aihetta jatkaa tätä. Ja loppujen lopuksi tähän on sillä hyvin tottunut, että on kaikki semmoiset mässynälät ja makeenälät ja tämmöiset niin kuin aika hyvin hiipunut, että ei ole semmoista niin kuin kauheita mielitekoja. Mutta mä aion jatkaa tätä ja mä en pistänyt mitään sillä lailla aikatavoitetta, että mä kerran kuukaudessa tai kaksi tein jonkun semmoisen koostevideon, mitä sitten on paino pudonnut ja muuta, niin
sekin on sikäli hyvä vielä, ettei sitten rupea yhtäkkiä mässyttämään, niin tulee korkojen kanssa takaisin. Tällä kun kaikkien katsojien edessä niin kun lupaa jotain, niin se on vähän niin kuin pakko pitää, muuten sitä pettää katsojansa. Mutta tosiaan niin mä oon sillä lailla tavoitellut, että jos nyt vaikka ottais vähän hitaammin, niin jos tuon toukokuun loppuunkin saa 15 kiloa pois, niin se on jo suht hyvä, mutta silti se painoindeksi jää vielä niin kuin epäterveelliselle puolelle, kun siinä on 25 se raja, että tai 24,9, niin sä oot hoikka, ja jos on sitten 25, niin sä oot läski. Mutta mä en kauheasti tuuleta ton painoindeksin takia justiin, mutta tää nyt meni kuitenkin nappiin tässä kohtaa, ja katsotaan nyt sitten, mitä se on toukokuun puolesvälissä, tai siis toukokuun lopussa, että kyllä mä sen niin kuin yritän sillä lailla, että menisi joku 15 kiloa ainakin pois, mutta mä en ota sitä sillä lailla kauheasti paineita. Ja se menee, kun syö sen verran, kun kuluttaa tai pikkasen vähemmän. Mutta tää oli tämmönen diettikausi tällä kertaa, tai itse asiassa tää on kyllä laihdutuskuuri. Mulla on väärä sana siinä se dietti, mutta tämä meni tällä, ja mun mielestä tämä meni hyvin, kun se mitä mä tavoittelin, niin mä saavutin sen. Mutta mä teen syömishaasteita kyllä, mutta mä teen semmosia vähän pienimuotoisempia. Kyllä mä jonkun mättöhaasteenkin teen ja muuta, mutta katsotaan sitä sitten tässä kevään mittaan. Tää oli niin kun, tää nyt osasuoritus dietistä, ja ei muuta kuin kiitos kun katselitte ja tilaa kanavani, ja morjens!